Ja Aleksi Mehtälälle ensimmäisestä vaiheesta 4 virhepistettä ajassa 65.11. Kukaan aikaa lähtömaan ei käydä pois milloinkaan. Meille hetki lyö, en vaan päivää seuraavaa mä tiedän, milloin kohdataan. Kellon seisahtuvan tahdon hiljentyvän lyöntien. Kauas lähteä mä saan, tunti kuluu viimein. Sarjaväliä pidennetään taas hevosia varten. Ja Aleksi Mehtälälle toisesta vaiheesta 8 virhepistettä ajassa 45.32. Seuraavana vuorossa